1994 oli Jim Carrey vuosi, ja kuten ollaan jo monen kertaan todettu, tuolloin julkaistiin peräti 3 hänen tähdittämänsä komediaelokuvaa, josta kaikki nousi hiteiksi ja teki Carreystä saman tien 90-luvun puolivälin kuumimmista elokuvatähdistä, ja tänään me puhutaan tuon kolmikon keskimmäisestä tapauksesta, jonka julkaisusta tulee kuluneeksi tässä kuussa tasan 30 vuotta, eli tässä on 10 juttua, joita sä et ehkä tiennyt elokuvasta The Mask. Lähetänpä liikenteeseen jutulla, jonka valtaosa varmasti tietää, mutta kertaus on opintojen äiti. Vaikka The Mask onkin melkoisen mielikuvituksellinen ja uniikki elokuva, kyseessä ei ole sen tekijöiden alkuperäinen idea, vaan myös tämä elokuva perustuu aiempaan sarjakuvaan, jota julkaistiin ensi kertaa Dark Horsen toimesta jo 80-luvulla. Filmatisointiin verrattuna alkuperäinen sarjis on huomattavasti väkivaltaisempi ja tummasävyisempi, ja myös The Mask-elokuvan oli tarkoitus olla alun perin huomattavasti enemmän kallellaan tuohon suuntaan ja edustaa enemmänkin kauhugenreä, mutta ehkä jopa hieman yllättäen ohjaajaksi valittu Chuck Russell, jonka aiempiin töihin kuuluu muun muassa Painajainen Elm Streetillä elokuvasarjan 3. ja mun mielestä paras osa Dream Warriors sekä erinomainen The Blob uudelleen filmatisointi, halusi tehdä The Maskista kauhun sijaan vinksahtaneen romanttisen komedian, joka osoittautui pitkässä juoksussa melko sen hyväksi valinnaksi, vaikka alkuperäisen sarjakuvan ystäville elokuva saattoikin olla pettymys, koska kaikki graafinen väkivalta ja kauhuelementit siivottiin käytännössä pois. Alun perin elokuvan pääossaan oli eholla useampi, jo aiemmin suosioon noussut komediatähti, kuten esimerkiksi Martin Short, Rick Moranis sekä Robin Williams ja niin ikään 90-luvun nousevin tähtiin kuulunut Nicolas Cage. Kierrellessään komediaklubeja ohjaaja Russell oli törmännyt kuitenkin nuoreen ja energiseen Jim Carreyin, joka teki itselleen nimeä myös TVn puolella In Living Color-sarjassa, ja Carreyin lievästi sanoa energinen ja hyperaktiivinen tyyli vaikutti Russellin siitä, että tämä nuori näyttelijä oli juuri sitä, mitä sarjakuvaamaan The Mask tarvisi keulilleen. Koska Carrey oli kiinnitetty rooli jo ennen kuin tämä ensimmäinen iso hitti, eli Ace Ventura oli julkaistu, tekijät sai tämän The Maskin poikkeuksellisen edullisesti, eli alle 500 000 taalalla, mutta hitti vuoden 3. elokuvan, eli Nuija ja tosi Nuijan kohdalla, Carreyn palakkio olikin neuvoteltu agenttien toimesta jo huomattavasti enemmän linjaan tämän kohisten nousevan supersuosion kanssa, ja tuosta elokuvasta Carrey tienaskin noin 7 000 000 taalaa, eli pauttiaralla 15-kertaisesti sen, mitä The Maskista. Itse elokuvassa mystisiä ja yliluonnollisia voimia omaava naamio alkuperää ei avata juurikaan yhtä puheenvuoroa enempää, ja päähahmo Stanley Ipkiss löytää sen täysin sattumalta, mutta alun perin tätä puolta piti kartoittaa enemmän elokuva alussa nähtävä historiallisen kohtauksen myötä, jossa viikingit saapu Amerikan maaperälle ja hautaavat tämän mitä ilmeisemmin häikäilemättömän Loki-jumala voimia omaavan naamion rannalle ennen poistumistaan paikalta. Vaikka tämä kohtaus onkin tavallaan informatiivinen, tyylinsä ja hittautensa puolesta, se ei tunnu istuva elokuvan muuhun mennoon juuri mitenkään, ja jos ollaan rehellisiä, en mä ainakaan itse ole koskaan kaivannut sen kummemmin mitään taustastoria tälle maskille, vaan tietämättömyys on itse asiassa lisännyt se salaperäistä viehätystä, joten eipä ihmekään, että tämä vaihtoehtoinen aloitus saksittiin pois kokonaan itse elokuvasta, ja se päätyi leikkaushuoneen lattialle sekä elokuva fyysisten julkaisuiden bonusmatskuksi. Jim Carreyn maskeeraaminen tunnistamattomaksi elokuvan nimikohahmoksi kesti päivittäin noin 4 tuntia, ja ohjaaja Russell onkin antanut pääosatähelle myöhemmin paljon kiitosta kovasta työmoraalista, jonka myötä Carrey puski läpi kuvausten rankasta maskeerauksesta ja sairastelusta huolimatta antaen kaikkensa kohtauksesta toiseen. Vaikka elokuva muistetaankin lukuisista sarjakuvamaisista erikoistehosten otoksista, josta vastasi alan kärkinimi Industrial Light and Magic, elokuvan tekijät säästi myös omien sanojensa mukaan ainakin 1 000 000 taalaa pelkästään sen takia, ja että Carrey pystyi tekemään niin monet tietokonetehosteiksi tarkoitetut naamanvääntelyt ja slapstick-kohtaukset pelkällä omalla näyttelyllään, eikä kohtaukset vaatinut jälkikäteen tietokonekäsittelyä. Nimikkohahmon tavaramerkiksi muodostuneet isot valkoiset hampaat oli myös tarkoitus nähdä vain muutamassa kuvassa, jossa ei ole ollenkaan dialogia, mutta koska Carrey opetteli puhumaan nuo tehostehampaat suussaan, ne jäi osaksi vakiomaskeerausta. Myöskään Cameron Diaz ei ollut tekijöiden ensivalinta hemaiseman Tina-rooliin, ja itse asiassa niihin aikoihin, kun The Mask-filmatisointia alettiin suunnitella, Diaz ei ollut vielä edes näyttelijä. Alun perin elokuvan pääpahiksen, eli Dorianin Heila-rooliin, haluttiin eräänlainen ihmisversio Jessica Rabbitista, ja tuon kriteerin täytti tekijöiden mielestä noihin aikoihin melkoisessa mediapyörityksessä ollut Anna Nicole Smith, joka päätyi kuitenkin lopulta The Maskin kanssa samana vuonna julkaistuun 3. mies- ja alastoase-elokuvaan, ja täysin vailla aiempaa näyttelykokemusta ollut Diaz
valittiin Tiina rooliin ohjaaja Raselin ystävän suosituksesta ja 12 koekuvauksen jälkeen, ja kenties Diazin luontaisen sympaattisuuden johdosta Tiinasta tehtiin selkeän pahiksen sijaan vai huonoihin piireihin ajautunut hyvis, joka olisi elokuvassa Stanley Ipkissin puolella eikä tätä vastaan. Mun kuvausryhmän tapaan myös Diazilla oli ajoittain isojakin ongelmia pitää pokka täysin omaa showtaan vetäneen Carin kanssa kameroteessa, mutta noihin aikoihin parikymppinen näyttelijätar hoiti hommansa hyvin ja hitiksi noussut The Mask siivittikin tämän saman tien kansainväliseen tähteyteen. Yksi elokuva ikimuistoisimmista kohtauksista on musikaalinumero, jonka aikana päähahmomme purkaa ympärillään olevan poliisipiirityksen pistämällä sinivuokot tanssimaan ja laulamaan varsin mukkaansa tempaavalla esityksellään. Elokuvayhtiö New Line Cinema ei pitänyt kuitenkaan alakunkaan tästä osuudesta ja halusi leikata sen kokonaan pois, koska esitys jatkui heidän mielestään aivan liian pitkään, mutta kun koeyleisöt reagoi tähän kohtaukseen erittäin positiivisesti, se sai jäädä mukaan ja nousikin lopulta The Maskin klassikkohetkien joukkoon. Jim Carrey itsensä laulama kappale on nimeltään vähemmän yllättäen Cuban Pete, joka ei ole kuitenkaan tätä elokuvaa varten kirjoitettu numero, vaan sen juuret yltää 1930-luvulle saakka, jolloin oma versiosa tästä Joseph Normanin sävellyksestä teki muun muassa Louis Armstrong, ja hitiksi Cuban Pete nousi 40-luvulla, kun se esitti samannimisessä elokuvassa yksi tuo ajan suosituimmista komediatähdistä, muun muassa I Love Lucy-sarjasta tuttu Desi Arnaz. Ja eihän me voida jättää Ghostbusters-kytköksiä pois tästäkään videosta, sillä uskokaa tai äläkää, myös The Maskista löytyy linkki tuohon 10 vuotta aiemmin ilmestyneeseen klassikkoon. Yksi elokuva sympaattista päähahmoa Stanley Ipkissiä piinaavista tahoista on paikallisen autokorjaamon henkilökunta, joka ei suoranaisesti tee vaikutusta ammattitaitonsa tai asiakaspalveluhenkisyytensä johosta, ja tämän kaltoinkohtelun takia Stanley päättää tehdä myöhemmin elokuvassa reklamaation varsin ikimuistoisella tavalla. Tarkkasilmäinen katsoja saattaa huomata korjaamon sisätilojen näyttävän enemmän kuin tutulta, ja kyllä, tää on juurikin sama Los Angelesissa sijaitseva vanha paloasema, joka toimi myös Ghostbustersin päämajana, ja jossa kuvattiin lukuisia kohtauksia tuohon elokuvasarjaan, vaikka haamujengin tukikohan julkisivuna toimikin puolestaan New Yorkissa toimiva toinen paloasema, ja näiden lisäksi tämä sama lokaatio on nähty semmosissa elokuvissa, kuten Poliisiopisto 2, Säpinää Chinatownissa ja Lost Highway. Kuten kaikissa Jim Carrey-elokuvissa, myös The Maskissa improvisaatiolle annettiin paljon tilaa, ja tätä jouduttiin käyttämään etenkin kohtauksissa, jossa mukana oli Stanley uskollinen kumppani Jack Russellin terrieri Milo. Elokuva-aikana tämän oikeasti Max-nimisen koira esittämä Milo pelastaa päähahmon kerran jos toisenkin pulasta, ja Milon kohdalla huippuhetki on tietysti lopun kohtaus, jossa myös tämä saa mystisen maski hetkeksi kuonolleen varsin ikimuistosi seurauksin. Vaikka Max olikin viimeisen päälle koulutettu, kaikkea ei voi kuitenkaan ennakoida kuvaustilanteessa eläinten kanssa, ja tällöin sekä kuvausryhmältä että vastanäyttelijöiltä vaaditaan venymistä ja malttia, ja tämä sopi mainiosti Carrielle, joka tykkäsi itsekin edetä niin sanotusti vaiston varassa ja tilanteisiin reagoiden. Carrie ja Maxin yhteyspeli toimii mainiosti pitkin elokuvaa, eikä vähiten siksi, että molemmat nautti tästä erilaisista leikistä toistensa kanssa, ja välillä Max innostui jopa liikaa, kuten roikkuessaan sinnikkäästi ja purentaansa irrottamatta Carrien kädessään pitämästä frisbeistä, ja vaikka tuotakaan ei oltu alun perin suunniteltu, muodostui siitä yksi elokuva hauskimmista hetkistä, juuri siksi, että sen kommin kohtauksen ihmisnäyttelijältä kuin ohjaajaltakaan ei mennyt pasmat sekaisin, vaan molemmat päätti ellä hetkessä ja kameroitte annettiin vaan pyöriä. Kun sä kuulet jossain tämän elokuvan nimen, on todennäköistä, että heti ekana mieleen assosioituu kuva paitsi päähahmon vihreästä naamasta, mutta myös tämän keltaisesta puvusta, joka on helppo mieltää tämän vakioasuksi, eikä vähiten siksi, että sitä nähtiin paitsi The Maskin promomateriaalissa, mutta myös elokuvan pohjalta tehdyssä videopelissä sekä animaatiosarjassa. Itse elokuvassa tätä keltaista asua ei nähdä kuitenkaan kuin noin 5 minuutin verran, ja inspiraationa sille toimi Jim Carrey äidin aikoinaan tekemä kieltämättä aika räikiä asu, jota tämä toivo poikansa pitävä yllä stand-up-keikoillaan. Carrey teki työtä käskettyä, ja vaikka bananinkeltainen puvun takki keräskin varmasti katseita, näyttelijä on kertonut myöhemmin tunteneensa olla melko höntiksi takki päällään, mutta lopulta Carrey käänsi pienen häpeän tunteen voitoksi, ehdottamalla keltaista asua myös Stanley Ipkissin ylle, ja tästä kehkeet on lopulta erottamaton osa koko nimikkohahmon ulkoasua.
Vaikka The Mask oli jättimäinen hitti ja Moisen hahmo ympärille voisi kuvitella helposti kokonaisen elokuvasarjan, suoranaista jatkoa ensimmäiselle elokuvalle ei koskaan saatu. Vielä vuonna 1996 ohjaaja Chuck Russell kertoo olevansa kiinnostunut jatko-osasta, mutta edes tarjottu 10 miljoonan taalan palkkio ei saanut Jim Carreyä innostumaan ideasta, ja tähän oli syynä se, että kuvatessa jatko-osa ensimmäiselle hitilleen, eli Ace Venturalle, Carrey oli ollut omien sanojensa mukaan kaikkea muuta kuin inspiroitunut ja jopa tylsistynyt, eikä hän saanut näyttää ei minkäänlaista tyydytystä siitä, että esitti samaa hahmoa toista kertaa lyhyen ajan sisään. Ennen Carreyn kieltäytymistä muut tahot oli The Maskin jatko-osasta jopa niin varmoja, että Nintendo Power-lehdessä julkaistiin vuonna 1995 kilpailu, jonka voittaja pääsisi olemaan mukana The Mask 2:ssa ekstrana, mutta elokuvan teon viivästyttyä ja lopulta perunnuttua kilpailun voittanut Nathan Rank sai lohdutuspalkinnoksi 5000 taalaa sekä pahoittelut lehden viimeisessä numerossa, ja tätä nykyään aikuiseksi varttunut mies on tehnyt aiheesta YouTube-videonkin, jossa hän kertoo tuosta eriskummallisesta kokemuksestaan. Lopulta eräänlainen jatko-osa saatiin vuonna 2005, kun ensi iltaan saapui pahamaineinen Son of the Mask, jonka kohdalla oli menneet vaihtoon käytännössä kaikki tekijöistä näyttelijöihin, ja tätä nykyään tuo elokuva nauttiikin kyseenalaista mainetta yhtenä kaikkien aikojen huonoimmista jatko-osista, ja jonka mä myös itse omistan, jonkun ihmeellisen kirppiksellä tapahtuneen päähänpiston takia, mutta vielä tähän päiväänkään mennessä mä en oo kokenut minkäänlaista tarvetta katsoa tätä elokuvaa, ja voi olla, että sama trendi jatkuu hammaan tappiin saakka. Siinäpä siis satunnaista triviaa tästä pian 30 vuotta täyttävästä fantasia-rikosseikkailusta, ja heittäkäähän kaiken mokomme itekin kommenttinne The Maskista siihen alapuolelle, jos aiheesta on jotain sanottavaa. Mulla itellä riittää sanottavaa sen sijaan jäsenvideoiden puolella, jonne mä lisäsin ihan äsken uusimman osan mun elokuvahyllyn läpikäynnistä, ja jos sä haluat päästä kattoon kymmenien ja kymmenien videoiden verran bonussisältöä, sekä nauttia muistakin etuuksista, lähtien ennakkokatseluista ja videoäänestyksistä, sekä tukia samalla tätä mun touhua tehokkaalla ja tärkeällä tavalla, liitunhan kanavan jäseneksi, lisätiedot ja ohjeet löytyy tuosta liitunnapista tämän videon alta tai vaikka kanavan etusivulta. Tähän loppuun lähtee kiitokset kanava omille tanssilattioita dominoiville Kuuban peteille eli sponsoreille, jotka oli tämän videon kohdalla Kaapo, Oisku, JK, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa, Hannu Lukkarinen, Vihtori Simberi sekä Erkka Kummerus. Iso kiitos tuesta jälleen kerran ja ensi videolla sitten jotakin ihan muuta, eli moi!